een aanmelding van Kip en de Lille. Wil ik op? Käytös. Siinä yksi reijä. Murtuneessa reijä. Varmaan. Putos. Pannuhuoneen ovi! Ei oo! Saunalta putosi yksi. Välipihalta putosi yksi. En tiedä. Kaksi lähtee kiertämään vasemmalta. Meitä. Vittu, melkein se kuva. Putos. Sitä pihaa. Ota. Yks putos. Hallin päädys. Ampuu tähän ikkunaan. Sisältä ampuu. Koittaa piikkoa. Kanta ampuu! Yks putas.
oli täällä punaiseen. No niin, kytiksessä.